uimareita. Sitten siellä on muutama tommonen. No semmosia, jotka ei oo päässy ulos sieltä altaasta. No niinhän se on, jos on niin himoa, niin... No. Niin se on 8 minuuttia, katsotaan. Mut se on tehokasta peliaikaa. Et se on ihan niinku Boriksessakin, kun aina katsot pois. Mä en puhu enempää sen näin. Tää on ihan järkevä kelvollis, ihan kelvollista. Tää alku on hyvä, se tuomari heittää sen. Jossain on semmosia olympiakranteja, se on semmonen keskellä. Nyt tässä se heittää se siihen keskelle. Sitten se heittää oikein kolmesta toiselle puolelle se uusi.